Vielanin tuotteet ovat tuttuja, ne ovat kotimaisia ja luonnonmukaisia, mutta nyt viherpeukaloille on jotain uutakin luvassa. No, yksi sellainen uutuus kasvihuone-, terassi- ja parvekeviljelijöille on tämä Biolan kasteluallas, joka on sitten pari kasvusäkille ja yhdessä ne on sitten helppo viljelyratkaisu. Mites tämä homma toimii? No, tämä lähtee niin, että tähän kasvusäkkiin leikataan reijät. Täällä on valmiiksi merkitty taimille istutuspaikat ja ne leikataan ensin auki. Eli sit saa helpotusta siihen, jos lähtee reissuun, ei niin tarvitse kastelua järjestää. Joo, ja sitten kun tässä on ne ravinteet koko kesän kasvulle, niin ei tarvi huolehtia myöskään lannoituksesta. Kuinka pitkän aikaa kosteus säilyy ilman kastelua? No, kyllä ihan vähintään viikon, mutta tietysti pikkutaimilla paljon pidempään. Sitten nostetaan tämä kasvusäkki tämän kastelualtaan päälle. Tänne kasvusäkin pohjaan tehdään viillot näiden imuputkien kohdalle ja varmistutaan, että se putki menee kunnolla kasvusäkin sisään. Noin. Sitten ei muuta kuin istutetaan taimet, kastellaan tyvelle, laitetaan altaaseen vettä ja kasvu lähtee siitä.